Reilu viikko sitten lähdettiin reissuun ja kohteena oli nuo Alpit ja siellä on nyt käyty. Ja nyt ollaan jo matkalla kotiin ja ollaan Itävallan puolella ja nyt tulee tämmöistä moottoripyörätietoa. Eli matkaa on menty 3751 kilometriä ja kulutus on ollut 5,5 litraa satasella. Ei pahasti. Renkaat tässä pyörässä on tommoset yli 6000 kilometriä ajetut renkaat, eturengas. Hyvin on vielä pintaa jäljellä ja täällä takana on sitten tommonen Pilot Road 6, joka on laitettu just ennen matkaan lähtöä alle ja näyttää olevan pintaa hyvin, että kestää kulutuksen. Niin, tämä eturengashan oli Anahake Adventure 2. Tuossa on muuten tommonen lukko ja tämä on kätevä tämmönen kassi. Ei tässä kummempaa.